Hei, mun nimi on Raija ja mä oon kristillisdemokraattien sitoutumaton ehdokas. Halusin lähettää tämän videotervehdyksen teille, kun en työesteiden takia pääse sinne tänään paikalla. Ja vastata vähän niihin kysymyksiin, mitä Sami ennakkoon toimitti. Ensimmäinen kysymys liittyy näiden hyvien palveluiden säilyttämiseen, mitä meillä Petäjävedellä on. Ja mä oon siitä mieltä, että pitää tehdä sitä vaikuttamistyötä kentällä, olla yhteyksissä aluevaltuuston edustajia ja sitten toki itsellä on hyvä mahdollisuus vaikuttaa, kun on töissä asiakaspalvelun päällikkönä sote-toimialalla. Sen lisäksi hankerahoitus, kehittämisrahoitus, sillä voidaan sitten edistää palveluiden pysymistä. No sitten toinen kysymys oli, että miten me saataisiin lisää lapsiperheitä ja sitten työpaikkoja tänne Petäjävedelle. Ja mun mielestä pitää kuulla sekä yrittäjiä että niitä lapsiperheitä, että minkälaisia toiveita heillä on. Ja toki sitten tiedetään, että lapsiperheille tärkeää on se, että on niitä lähipalveluita ja pääsee nopeasti kaupunkiin. Ja on turvallista ja on semmoista viihtyisää ympäristöä. Ja yrittäjien kannalta toki on tärkeää sitten se, että heillä on myös samoja asioita, heidän perhe voi täällä asua ja viihtyä. Ja sitten, että on mahdollisuus sitten tuotteita nopeasti saada eteenpäin ja myös se kaupungin läheisyys. Ja se ehkä vaikuttaa sitten siihen, että mihin kannattaa sijoittaa niitä asuinalueita ja yritysten toimitiloja, niin on varmaankin tämä Kintauden alue ja sen houkuttelevaksi tekeminen. No sitten kolmantena kysymyksenä siellä oli, että miten se turvaverkko sitten senioreille saataisiin säilytettyä. Ja mä ajattelen sillä tavalla, että meillä pitäisi olla vapaaehtoisia, jotka ylipäätään auttaa ikääntyneitä hakemaan niitä palveluita. Se on nykypäivänä aika hankalaakin saada sitä apua. Ja sitten toisaalta myös se, että niistä haasteista pitää kertoa niille päättäjille ja työntekijöille. Ja sitten voi antaa myös palautetta, jolloin voi saada muutosta aikaan. No sitten toinen keino mun mielestä on se, että meillä on naapuriapua ja tämmöistä kyläilykulttuuria, ettei jätetä ketään yksin niille syrjäkylille. No, kysymys 4 liittyy sitten siihen senioriasumiseen ja sen osalta mä ajattelen sillä tavalla, että täytyy tehdä yhteistyötä monien tahojen kanssa ja muodostaa semmoisia verkostoja, jotta saadaan sitä asiaa eteenpäin. Mä oon itse vienyt isoja ja pieniä hankkeita elämässä eteenpäin ja koen, että on semmoinen hyvin niin kuin jämäkkä ja määrätietoinen ihminen ja saan niitä asioita myös eteenpäin, että uskoisin, että pystyttäisiin tuohon senioriasumiseen myös sitten vaikuttamaan. Ja sitten oli vielä kysymys 5 ja siellä oli yksityistieasiaa. Yksityisteiden kunnossapidostahan voi ELY-keskukselta hakea tämmöistä yksityistieavustusta ja kuntahan myöntää myös. Ja on sitä mieltä, että kunnassa täytyy olla sitä ohjeistusta niiden avustusten hakemiseen ja sitä neuvontaa. Ja kysymys 6 oli sitten aika pitkä, sen tässä nyt hyvin lyhkäisesti sanon, eli tuo strategia, niin mun mielestä siellä voisi olla 4 semmoista pääkohtaa siellä uudessa strategiassa. Ja ensimmäinen on työllisyys ja yrittäjyys ja siellä se, että edistetään työllisyyttä ja yrittäjyyttä elinvoimaisen ja kestävän talouden saavuttamiseksi. Ja sitten mä olin laittanut tänne toisen, eli lähipalvelut ja yhteisöllisyys. Varmistetaan, että kaikilla kuntalaisilla on pääsy laadukkaisiin lähipalveluihin ja edistetään yhteisöllisyyttä. Ja sitten täällä on huolenpito, toivo, ilo ja onnistuminen. Luodaan kuntaan ilmapiiri, jossa jokainen kuntalainen tuntee olonsa turvalliseksi, arvostetuksi ja onnelliseksi. Ja sitten vielä lähiluonto ja lähiliikuntapaikat. Vahvistetaan kuntalaisten hyvinvointia ja terveyttä
tarjoamalla monipuolisia mahdollisuuksia nauttia lähiluonnosta ja liikunnasta. Mutta näillä terveisiä, tsemppiä teille sinne, voi hyvin päivää. Moi!